Right. Keep going, Arthur. Hey. Sao chúng ta to xuyên hè? Se hyvä tässä on, että tätä peliä ei tarvitse tuoda huoltoon vähän aikaa. Niin. Mites Hannes jaksille? Horju. Se kestää aikaa, mutta Hannes nousee. Nousee. Toisen tuohon pöytään. No, saat sen heti. Indy. Onks täällä ketään? Hei, halo. Maksa huusit. Mä oon täällä. Itse asiassa mä oon just lähdössä. Kandeeks kittaa tähän aikaan? Kande, just kande. Mä vein Ninnin kouluun, jossa sitä huutelit. Veit vai? No se on hyvä se. Istu alas tuohon, niin otetaan kahvit. Mä lähden nyt. Sä et varmaan sit mene duuniin tänään. Meen jos meen, mä en ole vielä päättänyt. Mulla on vähän sama. Et sä mene koulua? Meen jos meen. Nyt mä en tajunnut. Et niin, mut mä meen. Kato!
Sä et oo kadetti koulussa. Sä et oo duunissa. Mitäs muuten? Se menee. Loistavasti. Kuuntele. Nobody loves me. Nobody loves me. Mä he vienyt nää kamat mutsille. Nobody loves me. Every day I have the blues. Kuulit sä he, mä vien nyt nää Ninnin kamat mutsille. Se on muuten loistava ajatus. Ninni muuttaa nyt sitten mutsille. Joo joo. Kyllä, kyllä, kyllä. Sitten seuraavaksi mä rupean hoitaa sun asiat. Täytyy jutella vähän. Oot sä illalla täällä? Kato, täällä on kaikki ne levyt, mitä mä oon puhunut tossa. Etkä se meinaa lähteä vielä? Siellä on pissejä jääkaapissa. Ota yks ollut. Teemu! Se on parempi, että juot ne ite vaan. Näin on. Teemu, mulla on muuten giganttisen hyvä fiilis. Antaa sen vetää nyt vähän aikaa. Ehkä se sit loppuu. Oletko sä todella tota mieltä? No mitä tässä muutakaan voi? Pakkohan meidän on sille jotakin tehdä. Eli? En tiedä. Jotain. Otetaan sieltä vaikka ne pullot pois. No mitä se auttaa? Kai sekin nyt jotakin auttaa. Et sä yhtään välitä. Totta kai välitän. Täytyy auttaa sitä jotenkin. Meidän täytyy soittaa johonkin. Mihin? Teemu, eihän me voida antaa tämän vaan tapahtua. Mä menen sinne vielä tänään. Ei se sua usko. No katsotaan sitä sitten. Mut se ei tässä ole nyt mitään hätää, niin nekin tulee nyt tänne. Onneksi. Luulet sä, että sä pystyisit puhumaan isällesi? Et sä kuuntelis sua. Yes! 2-3. Ei se mitään. No niin, tää siitä! Missä? Mene siinä. No sä oot häviöllä. Kuka tässä on häviöllä? Okei, mä menen, mut sä et sitten fuskaa. Mirja! Hei! Katos, meillä on tää tämmöset kisat käynnissä. Itse asiassa mä pelaankin seuraavan matsin Mirjan kanssa. Häh? Joo. Mä oon Suomi ja sä oot Ruotsi. Ei, kyllä se oli nyt niin, että mä oon Suomi ja sä oot Latvia. Aleta. En mä nyt tiedä. Hessu, hei. Kato, Mirja tuli hakemaan mua. Joo. Pelataan nyt siihen saakka, kun Teemu tulee. No okei. Mihin te leffa. Joo, mä jessaan nuorisoa. Kattokas, kyllä mä sen tietysti, kun nuori, niin silloin pitää olla hauskaa. Mä en ole. Hessu, ei sano, että me ei oita nyt mitään rahaa. Kuulit sä? Joo, mut kun mä annan. Mutta paitsi sä voitit sen peli, ota nyt vaan. Mä mut putsaan sen Teemu kuitenkin, kun se tulee. Mitäs jos mä lähden mukaan? Hei! Eikö hyvä idea? En mä usko, hei. Moido.
Ette kai te luotolla vaan. Kyllä. Tehän olette full. Berusad koko mies. Majuri haukku aina humalassa. Majuri pelkää. Soja, soja, majuri. De evettu bara alkohol. Kom, kom. Jos sit lopettaisit. Vai mitä mieltä sä oot? All right. Ihan heti kun mä oon käynyt vaan tuossa stadissa vähän bailaamassa. Mulla oli vaan yhden jutun tässä. Eikö mä tarkoitin, että nyt? Meidän piti jutella. Mä oon ottanut jo aika kauan aikaa. Hei. Katos. Mikä juttu tää nyt on? Tää piti kestää vain jonkun aikaa. Me puhuttiin, että se voi olla ihan hyvä, jos ottaa jonkun aikaa. Mutta nyt on mennyt pari viikkoa jo. Huomaat sä itse yhtään? Rupet sä rehaa mulle, vai? Haluut sä kenties vetää mun nekkuun mitä? Ei, kun mä haluan nyt, että puhutaan tää. Puhuminen riittää. Ja kun ihan, voisitko sä mitenkään nyt kuvitella? Kohtulainen puhemies. Menisit nyt nukkumaan. Toi on nyt laskuhumala. Jos nyt menet nukkumaan, huomenna uusi päivä, jutellaan sit lisää, hei. En mä haluu ruveta tappeleen, etkä säkään haluu. Hän meidän väleissä silleen mitään ole, eihän olekaan. Mä okei. Tekisit nyt tän kerran niin kuin mä pyydän, menet nyt nukkumaan. Okei? Okay. Ei, mä en vaan tajun niitä puhumista tässä. Et vai? Ei. Mä en voi alkaa sua paimentaa. Mulla on omakin elämä. Mut mä oon ottanut viikon vapaata tämän takia koulusta. Mä haluan lopettaa vielä. Kyllä sä haluat. Hyvää yötä. Älkää jätkät hosuko. Te hosutte liikaa. Se ei ole terveellistä syödä noin nopeasti. Ruoka pitää pureksia kunnolla. Nyt kun mulla on ollut aikaa miettiä, mä oon ruvennut funtsaamaan semmoisen, että mikä se on tää kiire, mikä niinku vallitsee tietysti kaikkialla. Se ei ole bueno. Eikö se ole Teemu näin? En tiedä, kun ei oikein ollut aikaa miettiä sattuneesta syystä. Mitäs sä tuolla tarkoitat? En varmaan mitään. Kiireestä mulle tuli mieleen yksi hassu juttu, minkä mä kuulin eilen yhä täällä. Sä oot varmaan Hessu kuullut tän, oot sä? Paha mennä sanoa ennen kuin oot kertonut. Joo, katso yksi äijä kattoo himas telkkari. Se ottaa siitä vähän viskiä tolleen, noin niinku illan ratoks. Se 5-vuotias poika istuu siinä vieressä, sit se äijä lähtee veskiin. Sä oot kuullut. En oo. Kuunnekaan loppu, hei. Kato, sit se tulee takaisin sieltä veskistä, ja se kundi on ihan kanttu veen. Se on vetänyt yhdellä huikalla se kaiken viski, mikä siinä lasissa oli jäljellä. Kuvitelkaa, 5-vuotias ja ihan sekaisin. No, tää kaikki tapahtuu kaukana asutuksessa. Poika pitää saada tietysti sairaalaa, mutta se ambulanssi tulo kestää liian kauan, eikä niillä ole puhelintakaan. Ja ei ole itse ottanut.
No ei siinä muualta kuin rattiin ja menoksi. No, sit tulee tietysti ratsia. Se puhaltaa ja tietysti te mitä? No se kärryä. 0,7 promille. Mutta se sanoikin, että hei, teillä on promillemittari rikki. Ei voi olla, kun on ihan selvinpäin. Kokeilkaa vaikka tuot kundit tuot takapenkiltä. Eikö se ollut hyvä juttu? Miten toi nyt liittyy kiireensä? Ei muuta, mutta tää on hyvä vitsi. Modo. Aina kiire. Aina kiire. Sosiaalidemokraatit taas puhuvat maakuntien Suomen siirtämistä syrjään ja alueellisen kehittämisen painopisteen siirtämistä kaupunkiseutujen... Mitäs me kuule Teemu tehdään niillä Hanneksen piikeillä? Ei varmaan enää mene huoltamon laskuun. Mitkä piikit? Ne mitkä se on täällä käyttänyt viime aikoina. Se juonut? No, pääasiassa. Mitä, kuinka paljon? 435. Tuu maksaa se, mutta älä myy sille enää piikkiä kaljaa. Mitähän Hannes siitä? Ei kiinnosta milliäkään. Onko tässä nyt jotain epäselvää? Ei, mutta mä vaan ajattelin, että... Noniin. Se on hyvä, että ollaan samaa mieltä tästä asiasta. Tässä on toi kahvi. Pinnatti joukalla, mutta onhan se ihan oikeistus. No ei kyllä millään sydäntä sanoa Hannikselle. Mutta se on se, että ei ollut perustamassa tätä kuppilaa ja kaikkea, ja nyt pitäisi sanoa, että ei ole enää luottoa. Tuulikki saa sama. Kai minä nyt aikuinen ihminen saan tehdä niin kuin mä haluun. Faja, hei. Sä saat vastata itsestäsi silloin, kun sä kans vastaat itsestäsi. Teet työs. Maksat laskut, hoidat talouden. Nyt sä et tee niin, vaan sä nostat kätes pystyyn. Hei. Jos sä oikeesti et kanna vastuuta sun elämästäsi, niin et sä voi olettaa, että sit sulla on täys valta sen suhteen. Janne, sisään vaan etes mitään. Minä huolehdin itsestäni, mut mulla on nyt suruaika. Mut pelakset kaljoja suustele. Janne, hei, sano tälle, ettei opeta isänsä uimaan. Mä en puutu tohon. Oikein. On oikein, ettei puutu toisten ihmisten asioihin. Mä käyn oikein öljyyn hallista. Hannes, hei, mitä sä teet? Nosta rahaa. 300 markkaa. H.L. Omaan tarkoitukseeni. Mä olen sentään tämän firman hallituksen jäsen. Mulla on nimenkirjoitusoikeus, mulla on tilinkäyttöoikeus, mulla on täysoikeus nostaa kassasta rahaa. Teemulla ei ole nimenkirjoitusoikeutta eikä tilinkäyttöoikeutta, se on vaan täällä töissä. Minä sentään omistan osan tästä firmasta. Mitäs täällä on tapahtunut? Ei mitään. Sä oot siivonnut. Moi Vanna, mä en oo tehnyt yhtään mitään. Hannes tän on tehnyt. Ootsä varma? Mä tulin koulusta himaan, niin kaikki oli pikät spaan. Jos ei Hannes oo tehnyt tätä, niin sit mut siis on tehnyt. No jos se ois käynyt tää, niin se ei jäisi kyllä miskään salaisuudeksi. Tee mun kengät pois, mä oon siivonut. Törmäsin muuten tuossa matkaan. Mäkin mä oon Pertti. Kertoo mielettömän hauska juttu. Mies juo viskiä ja kattoo telkkariin. 5-vuotias poika istuu siinä vieressä. Sitten se mies menee vessaan. Ja kun se tulee takaisin, näkee, että poika on aivan umpikännissä, 5-vuotias. Se on juonut siitä lasista. Puhelinta ei oo ja sairaalalla on pitkä matka. Se on pakko miehen lähteä ajaa. Voi, sä oot kertonut tämän jutun. Ajaa, mutta Hessu ei oo kuullut. Kato, sit se ajaa, kunnes tulee ratsia. Se joutuu puhaltaan, 1,2. Aamu se oli 0,7. Sitä paitsi Hessu... No, mut kuiteskin, niin sitten se sanoi niille poliisille, että kuulkaas, teillä on tuo puolusharveli varmaan rikki. No, poliisit siinä sitten epäilee, mutta se sanoi, varmasti on rikki, että kokeilkaas puoluttaa mun 5-vuotiaista poikaa tuolla takapenkillä.
Mahtava juttu, hei. Kerta kaikkiaan. Pojat. Häpättekö te mua? Juosta. To run. Juoda. To drink. Äiti. Mm? Auttaako se, että juo? No ei. Miksi iskä sit juo viinaa? No, jos se tuntee, että se jotenkin helpottaa. Se nyt on vähän vaikea selittää. En mä usko, että se tietää itsekään. Mitä sit voi käydä, jos juo paljon? Sun iskä nyt niin paljon juo. Voiko siihen kuolla? Voi. Mut vaan puljukot kuolee siihen, että ne juo. Tuleeko sisästä? No ei. Syödä? To eat. Majuri on tuhkattu. Haluaisit sä, että me mennään käymään majurihaudalla? Joo. No niin, kerrotaan nää vielä niin, että sä saat huomenna kokeessa. Jalka. Leg. Hyvä kuti oli. Pikkusen jengani reppu seilattanut. Jalkapallo on muuten hyvä televisiolaji. Niistä mä teeksi kato matsi loppuun. Ajattelin käydä vähän tuossa jalottelemassa, niin tulee paremmin uni. Ilta lenkille tohon noin. Tuu kohta takaisin, jos sen tuunin mä oon iskenyt jonkun naisen. Sä oot lenkkipolulta vai? Justiin. Saakaan nukkua. Hyvä, hyvä. Mä valvon käsiä asti, kun Hannes tulee takas. Ai neljään saakka vai? Miten niin neljään saakka? Mut silloinhan ne ravintolat menee kiinni. Hannes lähti lenkille eikä mihinkään ravintolaan. Miksi et mihinkään ravintolaan olisi mennyt silloin pussiviinaa täälläkin? Seuraa. Mun faija oli aivan samanlainen. Ei sekään jaksanut himas olla, kun se oli tarpeeksi kännissä. Se halusi jonnekin, missä on ihmisiä. Turvaa, väkeä ympärillä. Ja jonnekin, missä se ei olisi ainoa, kuka on kännissä. Mut Hannes lähti nyt kuitenkin vaan lenkiin. Aha. Tiedän, että sä et saa myydä mulla velaksi, mutta mulla onkin rahaa. Kato, tosta toi, niin mulla on sata hyvä. Hmm? Ja vähän siitä sitten, ei tarvitse pelata noiden vaihtorahojen ja semmoisten kanssa. Selvä. Ja sitten se sanoi se ukko sille poliisille, että teillä on kuulkaa heitä puolusharveli rikki, kokeilkaa vaikka mun poikaa täällä takapenkillä. No, Arttu Kuomasi, niin mitä pyykkiä? Se on sit loppu liisakas. No, tulee se takaisin. Mä en halua, että se tulee takaisin. Hieno on. Niinkä se on, että loppujen lopuksi ihminen on aina vaan yksi. Sellaista se on. Yksihän sä oot, vaikka sä oot jonkun toisikin kanssa. Yksin. Siihen on vaan paras tottu sellaiseen. Yksin oot se ihminen. Kaiken keskellä yksi. Mistäs vapa? Jys, siihen vaan. Terve. Enkä mä vaan häiritse. Niin.
Mistä lähtee? Tuo Jarkko poika, kun se siinä, hei. Niin. Selälle iltaa. Hmm? Pojalle jäätely ja teille yksi kallio. Ai se näkyy jo päällä. Näkyy. Katos nyt. Hei muut, Teemu kertoi mulle jo mielettömän hauska vitsi. Mä haluatte sitten kuulla. Joo. Yksi ukko asuu tota ihan keskellä metsää. Se ei ole puhelinta. Hirveä matka tuota lähimpään asutuskeskukseen. Sitten se katsoo yhtenä tuota telkkaria ja se ottaa vähän siis niinku huikkaa siinä niinku illan, tiedättekö sitä? Sitten se menee kesken kaikki käymään veskiin. Se on ne väpi sulla nyt on. Joo. Aika vekkuli. On se vähän semmonen kiinni. Olen. Semmonen läpi. No niin, hyvän aika. Joo, kyllä se on aika hauska. Saamari, että ajattelin, että nyt jos ei koskaan. No niin. Saiskas pluma? Siitä saat, kun annat sen kirjoittaa kaiken maailman seksistoreja. Tää on Hanski tuota alakerrasta. Joo, se on alakerran poikia. Joo, mutta kuinka kauan? Varaa vaan, Sakari, ettei Maijaa viedä sulta. No niin, mennäs tanssua. Voi kuule, läpi kyllä mennään. Oikein tangoa, kun tämä on parantaa. Vesi muo, jotka huuvat ihana soi. Muuden huulilta toi. Bissejä tässä? No ei mulla pidetty muuta kuin ykköstä. No ei sit muuta. No niin, se on 225. Tuossa. Jos vaat nimen tohon alle. Kiitti. Näkemiin. Kiitti. Tervetuloa uudelleen. Moi. Moi. Mä näin juuri Hanneksen. Se tuli kaupasta ison karjalastin kanssa ja näytti ihan spurkulta. Meidän on pakko tehdä sille jotakin. Mä oon yrittänyt hyvällä ja pahalla, mutta ei siihen tehoa mitkään puheet. Ei pirulu, ei mikään. Just viimeksi tänä aamuna se ohos, että nyt loppuu kaljottelu. Eihän me voitu hessukaan muuta kuin nauraa. Mun on sanottava nyt ihan suoraan, että ei musta oo fajan pelastajaksi. No mulla on siitä 20 vuoden kokemus. Mä kyllä tiedän, mitä pitää tehdä. Puhutteko te isästä? No ei. Mä jo ihmettelin, että missä sä oot. Ruokaa valmiina. No niin, Teemu, tuutko syömään? Mä en ehdinyt. Mä käyn kyllä jossain vaiheessa tsekkaamassa. Selvä. Mennään me. Essu! Vaija! Otaks teetä?
Moikka. On tässä vähän safkaa vaihteeksi. Sitä mä oon tossa funtsinut, että jos rupeis leipoo leivätkin itse, niin paljonkohan siinä säästäis. Kun me nyt kolliporukalla syödään kuitenkin pääasiassa leipää. Niin. Tuossa on kyllä ideaa. Kieltämättä. Mä lähden jatkaa tästä. Lupasin Janille illan vapaata, kun sillä on joku palaveri. Jos mä duunaan Janssonin kiusoista, kun sä tuut töistä ja hessunaisista. Okei. Sopii mulle. Ne on mun viimeiset kaljat. Sitten se on loppu. Mä käänsin sen kyljelle, ettei se tukehdu, jos se oksentaa. Musta tuntuu, että sille tulee samanlainen putki kuin Faijalle. Mimmonen? Pitkä. Täytyy sit varmaan vetää vaan omat johtopäätökset. Jaa, no musta tuntuu, että mä lähden nyt kouluun. Moidaan. Moidaan. Henrikki Luokala, huomenta. Mun pitäisi saada aika koulunjohtajalle. Mahdollisimman pian joo. 10 minuuttia riittää. Asia koskee opintojen lykkäämistä vuodella. Niin. Ei kyllä mä ehdi. Asia selvä. Olisi pitänyt jättää niin nuoren mukavan poliisin yksin. Täh? Ihmisiä ei saa jättää yksin. Mennään vähän, mä käyn tsekkaan. Kaikki vihaatte mua, kun mä oon niin huono ihminen. Et se mikään huonompi jätkää. Samahan dokaa taivos pihalla. Mä lopetan tän kyllä. Heti kun mä vaan voin. Mä en voi, kun kaikki vaan vihaa mua. Säkin Mirja vihaat mua, etkä vihaakin. Luotolailla mielipuhelimessa. Eikö mä vaan Hessun kanssa käymässä täällä? Joo, on se, mut... No joo, mä pyydän se otetta. Täällä on Kaarin. Se kysyy Hannesta. Hannes? Siellä olisi Kaarin. Meet sä puhelimeen? Emme. Sekin vihaama. Se on itseasiassa vihannut mua aina. Joo, mä luulen, että Hannes on nyt sellaisessa kunnossa, että sen kanssa ei oikein voi puhua. No mä tuun laittaa se miehen järjestykseen. Hannes?
vaan jaksa. Minkä takia muuta viedään kaikki? Mä en ole tehnyt kellekään mitään pahaa. Se mä saan elää. No niin, nyt sä otat tän ja lepäät. Sillä aikaa mä tiskaan. Ja sit sä menet suihkuun. Mä en jaksa. Mulla oli huono olo. Jos sä et jaksa, niin mä autan. Ja ekaks ajetaan toi parta. Sä tunnet itsesi ihan toiseksi ihmiseksi. Onko sulla missään puhtaita vaatteita täällä? Oh. Moi. Hei. Suokin näkee pitkästä aikaa. Mitäs kuuluu? No, ei sen kummempaa. Ihan hyvä. Semmosta se on. Koita jaksa. Joo. No niin, hei. Hei hei. Sulla on huoltoasema. Ja sulla on perhe, tajuut sä? Sun on tunnettava vastuus, vaikka sun sydämessä olisi kuinka särkynyt. Luulet sä, ettei tässä kaikki muutkin on menettäneet uskoa suureen rakkauteen? Aki ei sentään kuollut. Aki? Aki ei ollut mulle koskaan mikään suuri rakkaus. Enkä mä usko, että sä tunsit Tuulaakaan. Siis sillä tavalla, kun toisen ihmisen oikein todella tuntee. Mä en halua puhua siitä nyt. Mutta mä haluan. Et sä Tuulaa sure. Et ainakaan sitä Tuulaa, joka oli oikeasti olemassa. Sä suret vaan jotakin haavekuvaa, jonka sä olit siitä rakentanut. Ne kaikki maalemuutot ja kaikki muut. Eiks ne ollut vaan yritystä siirtää jonkun kuplan puhkeamista myöhemmäksi? Sä et ymmärrä yhtään mitään. Jos se Tuula olisi ollut sulle oikein todella tärkeä, niin sä et olisi päästänyt itseesi tätä kotia tähän kuntoon. Mitä väliä sillä enää on? No selvä. Jos ei Teemu ja Ninnin tunteilla ole sitten mitään väliä, niin ajattele edes Hessua. Sen isä on Deikiksellä, sen äiti on kuollut. Ja sen melkein isäpuolikin on nyt alkanut ryyppäämään. Miksi se Ninni käyttää Lenaa ollenkaan? Niin kauan kun sä oot tossa kunnossa, mä en halua, että Ninni näkee sua. Musta sun olisi korkea aika ottaa itseäsi niskasta kiinni. Sä jaksat ja kestät, jos sä vaan haluat. Sä oot pystynyt siihen ennenkin. Että miksi sä et pystyis nytkin? No, mun täytyy nyt lähteä. Ninni on tullut varmaan jo koulusta. Täällä on nyt siivottu, tiskattu, pyykit on nostettu kuivuun, jääkaapissa on ruokaa. Ja toi keitto riittää ainakin huomiseen. Mä tuun sit käymään.